sellaista videoa, eli mun kuvaajat on ostanut mulle random tuotteita, mitä mä en tiedä vielä etuudesta. Voitte antaa ensimmäisen. Eikä. Inkiväärisotti. Mitä perää? Miten tää oikeesti niinku, mitä? Yksi kulaus. Selvä. Ei voita. Pohjanmaan kautta. Ai saakeli. Ai. Toinen tuote. Ai polttaa. Ihan itkettää. Tää on siis varmaan se toinen. Tää oli varmaan toinen tuote. Inkiväärisotti. Jos haluat aamu ihan pirun hyvää virkeyttä, niin suosittelen tällaista aamuun. Jos on ollut vähän keveämmällä jalalla. Tää on ihan 10/10. Tää on halpa ja hyvä. Okei, lamppu taas palaa. Ei palannutkaan. Tää on hyvä tuote. Sitten mennään kolmannen tuotteen pariin. Lollipop. Tikkari. Ei saakeli tää polttaa. Kohta on tulossa vielä jotain isoa. Vaan sen luvata. En tiedä nyt tuotteet entuudesta, mitä mulla on tulossa, mutta ota mitä saa. Päästä auki. Tää polttaa tää inkiväärisotti ihan pirusti. Sattuu hengittää. No, tikkari en saatu valitettavasti syystä auki. Mennään suoraan kolmanteen. Olihan varmaan hyvä tikkari. Okei, kotipizzasta ostettu sour cream dippi. Onko se mitään muuta? Aha. Joo. Monsteri. Maisteta. Eikö sä et kuulu niinku dipata tuolla niin? Testis tänään. Suosittelen kyllä jatkoa varten niinku tätä pizzaa, jos haluat jonkun hyvän täyteläisen ja sellaisen tuotteen. Tilaa ihmeessä mun kanava nyt heti tosta alhaalla, saada lisää tämmösiä videoita tehtyä. Otetaanpas vielä vähän lisää tänne. Oli aika hyvän makuinen. Mä otan velikset täytteet pikkasen. Tää kyllä varmaan näitä täytteet ei lähde, koska tää ei ole valmiiksi leikattu. Se on ainoa huono puoli tässä pizzassa.
No, 5/5 tuotetta. Tää on niinku semmonen tuote, miten? Tää on nyt se tikkari, mitä ei saatu silloin auki. Valitaan silloin siitä. Mikä maku tää on? Vanilja. Ai, lukee vanilja flavor. Toi on kyllä ihan, toi vanilja flavor, toi on ihan 5/5 tuote. Ostan jatkossa 5/5 annan. Kiivi on kyllä hyvä, mutta laitetaan sivuun tällä hetkellä 3,5/5. Sitten lähdetään viimeisen tuotteen pariin. Smoothie. Kiivi, banaani. Päärän kiivi, banana. Smoothie, joku tämmönen lasten. Okei! Tämä olikin vähän liemeempää kuin mitä mä olisin uskonut. Onko teillä missään paperia? Ei. Selvä. 2/5. Ei kun nyt ihan niin... Mitä? Joo, en tuu kyllä tänne studioon enää uudestaan. Mennään vielä tähän pizzaan. Mutta tää pöytä on kyllä ihan likaa, mä en voi tehdä sitä enää pizzaa. Noin. Eli tää on paras tuoda tähän mennessä. Tää on niinku... Otetaan tästä ihan kunnon haukku. Eikä tällainen. Mutta ei siltikään. Ja tämä lollipop. I love this. No. Perkele. No, tää video taas alkaa nyt olemaan tässä. Kiitos kaikille katsojille, tää on varmaan aika lyhyt. Valitan. Mutta... En tiedä. Tykätkää, tilatkaa, kommentoikaa. Jos kommentit jää päälle. Ehkä. No, se miten muuta kuin peace. Noniin. Elikkä tässä videossa me maistellaan kuvaajien antamia tuotteita mulle, mitkä nostavat täysin salaa minulta. Mennään vaan ensimmäisen tuotteen pariin. Mitä te?